Noin, pimennys on ohitse ja se nähtiin varsin hyvin. Taivaalla oli pilviä ja pilviä oli myös pimennyksen aikaan, mutta onneksi sen verran yläpilviä, että korona näkyi oikein hyvin aivan muutamaa viimeistä sekuntia lukuun ottamatta. Lähdimme aamulla ajamaan siis Dallasista, menimme pohjoiseen kohti Paris, Texasia, Wim Wendersin elokuvasta tuttua kaupunkia, missä hieman ekstrapoloimme tilannetta, ja lähdimme siitä vielä ylöspäin Oklahoman puolelle, missä alkoi näyttää heti siltä, että on parasta mennä itään ja tulla alas, ja näin olikin. Pääsimme juuri sopivasti paikkaan, missä oli sen verran aukkoja pilvissä, että pimennys näkyi sieltä oikein hyvin ja juuri nyt täydellisen vaiheen jälkeen, siitä on nyt vajaa 10 minuuttia, kun täydellisyys päättyi, niin aurinko paistaa melkein kirkkaalta taivaalta, mutta me näemme sen joka tapauksessa. Alkuperäinen ajatuksemme oli seurata pimennystä Dallasin lounaispuolella lähellä Vacon kaupunkia, koska niillä seuduilla Texasin alueella kohti Meksikon rajaa ja Meksikon puolellakin pimennysalueella sää on tilastojen mukaan varsin hyvää näihin aikoihin, mutta tilastot ovat tilastoja ja todellisuus oli täysin toinen. Melkein koko pimennysalue Texasissa oli pilvien peitossa tai ainakin suurelta osin pilvistä, joten lähdimme tosiaan menemään sitten aivan päinvastaiseen suuntaan ja onnistuimme lopulta löytämään paikan, missä pimennys näkyi varsin hyvin. Ja miltä se oikein näytti? No, niin kuin aurinkopimennykset yleensä, valon määrä vähenee ja vähenee ja vähenee. Täällä tosin pilvet haittasivat sen verran siinä juuri ennen pimennystä, että ei tiennyt kuinka paljon oli tästä pimennyksestä tulevaa valon vähenemistä ja kuinka paljon oli taas pilvistä, mutta selvästi valon määrä väheni, jonka jälkeen tuli pikkuinen timanttisormusilmiö ja korona leivahti näkyviin. Linnut hiljenivät ja luonto ympärillä oli täysin tummaa. Ihmiset aplodeerasivat, koska olemme paikassa, missä on aika paljon muitakin kuin vain meitä, niin siinä heti pimennyksen aluksi ja sitten ihasteltiin se 4 minuuttia 20 sekuntia tätä pimennystä. Pimennyksen aikana Jupiter ja Venus tulivat erittäin selvästi näkymiin taivaalle ja auringossa oli kaunis korona ja myös pieni purkaus siellä etelässä, selvästi punertava aurinkopurkaus. Toi on jotenkin siis jännä, siis ennen kuin se täydellinen vaihe alkaa, niin siinä on semmoinen, siis aurinko alkaa kitua. Että aurinko kyllä paistaa, mutta se valo ei niinku, se ei vaan vaikuta mitenkään. Vähän silleen, että kun on flunssassa eikä saa henkeä, niin tuntuu, että on vähän semmoinen, niinku, että nyt on jotain niinku vaikeeta. Ja sitten sen jälkeen, sitten kun alkaa se täydellinen vaihe, että kuu eräällä tavalla vyöryy siihen eteen, niin aurinko on yleensä se, joka on niin kuin the juttu taivaalla. Et silloin kun aurinko on taivaalla, niin kukaan muu ei voi sille mitään. Mutta täydellisen aurinkopimennyksen aikaan aurinko häviää, vaikka se on taivaalla. Ja se on ehkä eräällä tavalla just se, mikä siinä on tosi omituista. Eli kuu on se boss? Kuu on se boss siinä vaiheessa. Ja sitten tulee semmoinen ehkä joku Sauronin silmäfiilis, että sehän niin kuin näyttää suunnilleen samalla kuin sellaisen tulirengas. Että kyllä siinä on, niin kuin, siinä on semmoinen niin kuin tämän ja tuon puoleisen raja on, niin kuin, sehän se just on, mikä siinä tuntuu. Tuntuu jotenkin tosi omituiselta. Mutta kyllä se on hullu tilanne, mutta se ei kestä pitkään. Et sitä miettii, että jos olisi joskus muinaisen Babylonian aikaan tollasia osannut ennustaa ja sanonut, että jos ette tee just niin kuin minä sanon, niin minä pimennän auringon ja porukat ja silleen niin kuin, ja sit rupeaa tulemaan, niin kyllä siinä olisi muutama mennyt lakoon varmaan siinä ja sitten olisi vaan voinut paistatella, että joo, että uima-allas tulee tonne ja sit muuten kaikkea tällaista. Et, se on täydellinen auringon pimennys. Siinä on paljon assosiaatioita, mitä siitä voi tulla. Kyllä. Uskomattoman hienolta oli kyllä. Tämä oli 8. kertaa kun näkin pimennyksen ja ei kyllästy ikinä niihin. Mikä oli tällä kertaa kauneinta? No nämä pitkä korona, pitkä aika kun korona näkyy, niin se oli ehdottomasti pisin tähän mennessä. Ehkä parasta oli se, kun se varjo humahti tuolta yli, niin se on aina kummallinen tunne. Tietysti aina tämä sama probleema, että keskittyy liikaa tekniikkaa ja eikä ehdi nauttia tästä. Se on joku tämmöinen balancing act sitten. Mutta onnistuitko tällä kertaa kohtalaisen hyvin? Joo, ainakin tästä pikkuruudusta päätellen sain jotain filmille, että katsotaan sitten pimiössä, että mitä sinne jäi. Tässä oli hieno, tosi hieno odotus
tähän, ja se oli semmoinen niin oikeasti niin kuin jännitysnäytelmä, joka tiivistyi. Ja sitten kun niin kuin mietittiin, että onko niitä pilviä ja missä vaiheessa tulee aukkoja, ja sitten kuitenkin nähtiin niin kuin kaikki tärkeimmät asiat, tämä oli tosi hienoa. Hyvät on fiilikset, hienolta näytti. Ja pilvet ei haitannut lopulta. Oli se mahtava. Mikä oli kivointa? Se, hankala sanoa, siinä oli kyllä niin paljon sitä tapahtunut, mutta se, että sen näki ylipäätänsä, oli kyllä ehdottomasti kiva tästä pilvityydestä huolimatta, mutta siinä itse pimennyksesityksessä kyllä se korona ja protuberanssi ja kaikki se koko yhdistelmä siinä, se dramaattinen maiseman pimentyminen siinä loppua kohde ja just nämä planeetat, kun nekin näkyy, niin se oli kyllä aivan mahtava. Niin tämä oli sulle ensimmäinen pimennys, joo, vaan? Oli kyllä vain. Kyllä. Ja sitten mä just ajattelin sitä, että vaikka ne oli nämä pilvet, niin toisaalta kun ne kulki siitä sen koronan ohi, niin se niin kuin hehkui ja eli se korona. Että siinä on semmoinen hieno taiteellinen vaikutelma mun niin. mielestä kanssa, näiden pilvien kanssa. Että. Kyllä, oli makea juttu ja niin kuin se, että osu vielä se protuberanssi sinne. Ja nyt kun näki tämän, niin kuin, miten tämä pimentyy tämä ympäristö. Niin se oli oikeastaan semmoinen, mikä mua kiinnosti myös erityisesti, että kuinka niin kuin pimeäksi tämä menee. Ja kyllähän siinä semmoinen pieni yö tuli. Se pimeys, äkillinen pimentyminen olisi suorastaan pelottaa. Ja protuberanssia en ole ikinä nähnyt, en tiennytkään, että se näkyy paljon siinä. Ensimmäinen pimennys, täydellinen pimennys ja on... Se oli kyllä ihmeellinen. Olen unelmannut sit pitkään, mutta nyt sitten sen näki. Onneksi oli kahdet kiikarit. Toiset katsomaan osittaista kirkasta ja toiset sitten, kun pimennys nämä suojat ei enää mahdollista sitä. Niin täydellisen pystyy katsoa toisilla kiikareilla. Miltä protuberanssi näytti kiikarien läpi katsottuna? Hienolta. Mulla kädet tärisi sen verran, että mä en saa sitä kai tarkasti nähtyä, mutta näin vaan suurin piirtein punaisen läikän siellä päin. Ja sitten se oli aivan mahtava se tunne, kun se kiekko poistui siitä auringon edestä ja siellä alkoi tulla niitä punaisia, mä luulen, että nekin oli protuberansseja. Kyllä, joo, sieltä toisaalta puolelta. Ja sitten Timantti Sormus kuvastaa kyllä tosi hyvin sitä. Mielenkiintoiselta edelleenkin. Toisella kerralla nähdä tämä kokonaisuus. Mutta tämä oli vähän pidempi kuin viime kerralla. Pidempi, kyllä. Eikö pilvät haitannut? No ei oikeastaan. Kyllä sen kaiken näki, mitä pitikin. Hienoltahan se aina tuntuu. Ja nyt kun oli kaksi kertaa pidempi pimennys kuin aikaisemmin. Ja nyt oli paljon aktiivisempi. Siinä koko ajan näkyy vaikka mitä sellaista. Vaikka olikin pilviä, mutta pilvet toi tavallaan omaa dramatiikkaa siihen. Ja just oli se, että sen näki. Kyllä. Uusiksi sitten 26. No kerropa vähän, miltä tuntui täysin auringon pimennys. Niin kuin, tuntui tosi, tosi kivalle. Mikä siinä oli jännintä? No, kun tuli nuo, niin kuin, mitä se nyt olikaan nuo, mitkä meni. Varjonauhoja. Ah, te näitte varjonauhoja? Joo. Okei. Okay. Ja minä tykkäsin myös tosi paljon tuosta koronasta. Kyllä oli hieno tapahtuma. On mahtavaa nähdä tällainen täydellinen auringonpimennys. Ja tämä oli syntymäpäivämatka. No, tämä vähän... Oliko sen väärti? Kyllä oli, joo kyllä. Maailma pimenee, kun 60 vuotta tulee täyteen, niin se on sellaista sitten. Eli te olitte täällä koko lössin voimin? Koko perhe ja heidän... Pikaiset kommentit muiltakin. Siis ihan mahtavaa, joo. Ja tykkäsin katsoa tätä, kun maailma pimenee ympäriltä. Sai oikein niin kuin rauhassa pidemmän, niin kuin useamman minuutin ajan katsoa, että niin kuin tällaiselta näyttää pimeä maailma keskipäivällä. Entä siellä? Todella siisti. Todella siisti. Kyllä. Joo, oli kyllä hienoa, pitää kompata edellisiä. Hieno kokemus. Joo, kyllä kaikkein hienoa olisi voinut katsella sekä taivaalta että täällä ympäristöstä. Olisi se voinut pikkasen pidemmääkin vielä kestää. Niin, pitäisi olla enemmän silmiä. Sekin vielä. Herra Jumala, pitäisi olla joka suuntaan kyllä. Että ehtii kaiken. Kyllä. Joo, aivan maagista oli kyllä. Ensimmäinen totaalinen vuonna 90 tuli missattua ja nyt ei tullut missattua. Ja. Hieno homma. Sulla oli kenties niin kuin tämän lössin hienoimmat kamat tuossa. Saitko sä hyviä kuvia? No, katsotaan. Sen näkee. Kyllä nyt jotain sai. Näppituntuma on kyllä. No kyllä nyt jotain sai, toki.
Vaatimattomasti sanoo hän. Näin on joo. Että aina kun ensimmäistä kertaa tällaista kuvaa, niin vähän siinä sähläystä meinaa tulla. Just joo. Mutta kohta sen näkee. Vastasiko odotuksia? Totta, kyllä vastas. Ylitti odotukset. Ei maha mitään. Hieno homma. Vaikuttava homma. Jentäs Konkari? Konkari oli kolmas tämmönen onnistunut pimennys. Se oli kyllä just semmoinen niin kuin se on. Ja niin kuin aina se kaikkein vaikuttava juttu tässä on, kun näet ne protuberansit. Mäkin katsoin suoraan kiikarilla niitä H-alfa-säteilyä aivan kuin laserilla vedettä silmään. Se oli, yksi oli todella iso vielä siellä eteläreunassa, kun se alkoi se tulee esiin. Ja tietysti tarkkuutta piti käyttää, että ennen kuin Timantti Sarvus ilmestyy, niin ei tietenkään mitään. Mut kyllä, ja siinä jännitystä oli tosi kovasti, koska se pilvi siinä tuli ja me haluttiin videolla koko kännykkävideolla koko Konkari. Mä en ruvennut enää. Tärkeintä on nauttia. Nautin niitä kiikareilla sen katsomisen. Aivan hienosti. We did it again.